Suomen lastenkulttuurikeskusten liitto on perustettu vuonna 2015 edistämään lastenkulttuuria Suomessa. Tällä hetkellä meillä on jäseninä 28 jäsenkeskusta, lastenkulttuurikeskusta ympäri Suomea. Tänään täällä Annan talolla on kuvattu erilaista toimintaa, taidetyöpajoja 5x2 ohjelmassa. Hyvin oleellinen osa lastenkulttuurikasvatusta Helsingissä. Lastenkulttuurikeskukset toteuttaa kulttuurikasvatussuunnitelmia ympäri Suomea siten, että kaikilla lapsilla olisi mahdollisuus kokea taidetta ja kulttuuria, kun pelkkä pomppulinna ei riitä.